Moro, moro. Mä oon Mika Kesti, tässä on Sami Piiraan ja me työskennellään täällä osa Haagiputa-yksikössä autotekniikan kouluttajin. Olemme luoneet yhdessä opiskelijoiden kanssa toimivan opetuskorjaamon. Opetuskorjaamalla opiskelija voi siirtyä joustavasti työelämän ja koulun välillä. Teoriaopetusta meillä on maanantaisin, muut päivät ovat hallitunteja. Mun mielestä on tosi mukava tehdä töitä tämmöisessä oppimisympäristössä ja Samin kanssa eritoten, koska meillä on ihan yhtä samanlainen huumorintaju. Toimimme kuitenkin vastuullisesti huumoria unohtamatta. Hyvällä huumorilla, välillä vähän huonommalla. Tervetuloa opetuskorjaamolle asiakkaaksi ja opiskelemaan!